Joo, tässä on vähän vlogia tieltä tieltä. Tämmöisellä lammella on kalassa, niin tiellä on jollain jäänyt kalastusvehkeet näille sijoille. Siinä onki. Vene on siinä. Siitä löytyisi vasara. Sitten olisi... Niin olisiko tuossa siimokki? Siima. Siinä olisi... Siinä se on. Apumatiikki. Vieläköhän tuosta saisi... Pitäisköhän tuosta tehdä toimipakelaa? Apumatiikki. Tuolla on lissi. Onko tuo sama siima? Mikäs tuo on? Ahaa! Tätä löytyy kato avokelaakki. Nyt on kuule legenda. Onkohan tämä? Kaktuksen Jooni vanhoja vehkeitä. Simaan on kelaa. Tämmöstä historiallisia jäänteitä tätä suolammella. Ei kerrota, onko suolammella tullut mitään, mutta se leviää sitten sillä seuraavassa kalastusjaksossa. Tämmönen mukavan näköinen lampi teillä on. Tämä on aika korvissa. Aika paljon karhujälkiäkin ollut tässä. Tii vaikka joutuu tässä vielä painemishommaa. Lopetellaan täältä tähän.